Siunatut ihmiset, Herra Jehova on puhunut kanssani viime yönä koskien massiivista parantumisvoitelua, jonka hän on vuodattanut hänen palvelijoidensa ylle. Uudestaan viime yönä, Herra Elohim, hän puhui kanssani siunatut ihmiset koskien todella massiivista parantumisvoitelua, jonka hän on asettanut hänen yllensä, joka puhuu kanssanne. Tuossa valtavassa vierailussa Herra Kaikkivaltias vei minut taivaaseen ja pystyin näkemään elämän puun jopa kun lähestyn. Ja sitten hän asetti elämän puun lehtiä käsiini. Kun tulin alas maailmaan, niin nuo lehdet todella kukkivat. Niistä tuli itse asiassa valtavan suuri puutarha. Jotkut niistä kasvoivat suuriksi ja jopa puiksi, korkeiksi puiksi, suuriksi puiksi, ja ne olivat suorassa linjassa. Yksi niistä menen tähän suuntaan, toinen menen 15 tähän suuntaan. Sitten oli paljon tuoreita lehtiä, jotka kasvoivat täysin todella väkevästi ja kukoistivat todella voimallisella tavalla. Uudestaan tänä yönä Herra on puhunut kanssani siitä megaparantumisvoitelusta, jonka hän on asettanut hänen palvelijoidensa ylle. Herra Kaikkivaltias on asettanut elämän puun lehtiä kirkkaudessa käteeni, ja elämän puun lehdet kukkivat todella massiivisesti, kun Herra Kaikkivaltias viimein toiminut tänne alas maailmaan, ja siitä tuli todella massiivinen puutarha. Herra siis vei minut halki ja läpi siellä puutarhassa nyt. Elämän puun lehdistä on nyt tullut puutarha, ja Herra puhui ääneen. Hän näytti minulle sen paikan, hän sanoi, katso, tämä on kasvanut täällä. Hän kuvaili koko sitä kukkivien lehtien tuoretta puutarhaa. Ne kasvoivat valtaviksi lehdiksi, todella jättiläismäisiksi, todella massiivisiksi, ja ne peittivät koko tuon paikan, todella tumman vihreitä. Sitten sen jälkeen jotkut niistä tulivat puiksi, suuriksi puiksi, valtaviksi puiksi ja todella vahvoiksi ja todella suorassa rivissä, äärimmäisen suorassa. Sitten 15, 90 asteen kulmassa toinen rivi puita todella suorassa. Ja Herra Kaikkivaltias sanoi, katso, nämä lehdet tässä ovat kasvaneet täksi kasviksi ja niin edelleen. Hän kuvaili kaikkia ja myös kuvaili Jumalan kahdelle profeetalle joitakin näkökulmia, joita emme voi jakaa tässä. Hän sanoi, tämä on nyt se, missä jakan joitakin osia tuosta puutarhasta. Annahan, kun pidän tämän itselleni tässä pisteessä, mutta on massiivinen parantuminen, joka on tulossa halki tämän maan ja halki maailman. Todella massiivinen parantuminen heille, jotka ovat kytkettyinä ja kuulolla. Kuunnellen Herran ääntä täällä www.jesusislordradio.info tai he ovat kuulolla Keniasta tai käyttäen sovelluksiamme. Monet rammat tulevat kävelemään jälleen. Suuri määrä rampoja, sokeita tulee näkemään, kuuroja ja mykkiä. Jopa kun olemme suuntaamassa kohti grand finalea, grand mega kokousta kesäkuussa, menen kai vitosta, niin tulee olemaan massiivinen parantuminen, joka tulee tapahtumaan. Todella massiivisia parantumisia tulee tapahtumaan. Herra on asettanut elämän puun lehtiä käsiini, ne kukkivat puutarhaksi. Tämä oli melkoisen suurta, sillä puutarhasta tuli nyt kypsä puutarha, jossa on massiivisia, todella terveitä ja jättimäisiä lehtiä. Ne kasvoivat jossakin suorassa linjassa plus jättimäisiä puita, joita tuli myös esille niistä kasvaen suorassa rivissä. Sitten kasvaen myös 90 asteen kulmassa. Herra vei minut ympäriinsä näyttäen minulle tätä puutarhaa. Tämä on todella voimallista aikaa seurakunnassa. Todella vakavaa aikaa. Herran palvelijat, jotka luvattiin Raamatussa, saarnaavat täällä. Nyt kukaan tyhmäkään ei voi tehdä virhettä tässä. Herra on esitellyt heidän merkkinsä todella voimallisesti. Hän on laskenut sen, että niissä ei voi tehdä virhettä. Ne ovat kiistämättömät nuo merkit, joita he kantavat. Raamatulliset merkit. Käskien taivasta avautumaan ja taivas tottelee välittömästi. Tuo auktoriteetti kutsuen alas Jumalan pilven, iskien maata heinäsirkoilla, iskien maata koronaviruksella, lyöden parannusta tekemättömiä kansakuntia, tuomiten heidät karitsan vihalla, Jumalan vihalla, lyöden niitä maanjäristyksillä, Meksiko, Chile, Haiti, Peru, aina Nepalin saakka, Japanin, Kiina, kaikki nämä taivan. Sitten lyöden koko maailmaa koronaviruksella. Merkit ovat siis selvät, ne ovat kiistattomat.
päivänselvät, kiistämättömät, niitä ei voida kiistää. Ja silti Herra lupaa myös valtavia parantumisia, kun odotamme Messian tulemusta. Herra, siis siunatkoon teitä, Messias on tulossa, kiitos.